Oh yeah, täällä ollaan taas Doomin parissa. Mutta mennään oveen. Viimeksi saatiin tosiaan tuon keltaisen oven avain. Ja nyt mennään tutkimaan, mitä täältä löytyy. Okei. Täällä on hirveä meininki. Okei. Mitä sitten? Oh jaa. What is happening? Ai se, mitähän? Mun pitää mennä taas tänne näin, nice. Ei niin nice. Tää näyttää taas tosi ihkeät paikat. Checkpoint. Ei helee, kutti. Moi. Tuo ottaa niinku kaksi paukkuu tommonen iso löylylerdejä. Voisit kuolla. Juu, hyvä, kiva. Kiva juttu. Sydän irti syöt, se on kiva juttu, saa tähän vitamiineja sitten. Se oli hyvä. Sitten tää tuli pyssy käteen. Mihin se lähti? Niin nää tässä 6-5 pakkoa. Joo. Hei katso, mikä siellä siinä hyppäs? Kuollu jätkä. Ei sen kummempaa. Hetkinen. Miks toi räjähti hilloks toi yksi jäbä? Nääkin ottaa enemmän paukkuja. Ei sotu. Niin ottaa vissiin 4. Voisin haluaa vähän lisää paukkuja. Hei, mitkä ukko siellä typpäs? Ihmeinen ukko. Onks tässä mitä paukkuja? Raketti heittimen vissiin. Very nice. One, two, three, silmät kiittää, tulee rakettiin, nice juttu. Kuka siitä hyppää? Okei, sieltä on ku tommonen quad damage. Okei. Ei oteta vielä. Musta niin tää tuntuu, että nyt oteta. Shall we take it? Nyp! Quad. Et vielä kolme. Nyt sä kuolet! Nice. Voi hitto, mä katon mikä siellä lensi. Mihin se lähti? Okei, nyt! Musta tuntuu. Me ollaan aika dead. Juu, elikkä. 1, 2, 3 ja sitten mentiin. Tää on aika persesti, että tää on vihollisille saavasti. Olisiko ollut kiven pyssy? Mitä hittoa sieltä tapahtuu? Moi sullekin. Beatki, olisiko jepa? Kuolis toinen siihen. Ei kuulisi vaan lepäätä, sen aika. Ai se loppu ton mun juttu. No sä voit kuolla siitä. Aha. Säkin vois se lähteä helvettiin näin. Mikä helvetin putki siinä oli? Ei enempää, kiitos. Kiitos. Se oli erittäin mukavaa. Täällä on meidän armoriikin. Ottais noin paukut tosta. Noin. Okei. Okay. Juu. Nyt kuulkaas varmaan kuolla. Eikö kuollut vielä? Mennään sinne hipihiljaa. Ettei kukaan kuule, kun me mennään täällä. Nice. Blue door. Miksi toi pääkallo jäi tohon? Mä en tiedä. Tännekään ei jäänyt keltaista. Mikä toi on? Mitä tää tekee noin jutut? Toi ylhäällä tapahtuu jotain. Oh shit, nyt tapahtuu kans sitä. Onks mun takana ketä? Ei oo. Nope! Miks et mennyt sit kiinni? Mä ei saatan pallon. Mikä helvetti tuo? Ei se oo, oh, baby! Mä menen tänne.
Pitäks mun mennä jonnekin? Wow! Chill out, man! Kiitos! Oh shit! Tänne, me pysy. En hypänny sun yli. Rupes ihanoimaan ruumista. Ai me ollaan niinku nekropoliksessa. Okei. Okay. Oh, pääsekö ton päälle? Siinä olisi niin kiva olla piilossa. Katsotaan muuten karttaa. Missä mennä karttaa? Tässä. Okei. Okay. Meillä on niinku noin auki. Joo, me ei mennä tosta alas. Mennään alas. Otetaan joku kiva pyssy. Tuohon kaukkoon. Niin ne pinki kinkit tulee tänne. Jostain. Sinne ne tuli. Mä voisin vetää moottorisaatoa ainakin. Missä ne on? Jee, tullo niin! Persä irti. Kato mitä saatana! Pää irti. Ahaa, okei! Very nice. Mitä? Why? Ai vitsi, mulla on se paukku vähän hullu. Onks vielä siellä? Oota siellä. Oush! Ai vitsi, se on muuten tommonen. Tai erilainen. Hippa sen nyt vähän naistaa. Mikä sinne hyppäs? Mä oon tämmönen normi päälle. Onks sitä bensaa? Juu. Onks se guest chainsaw? Mennään vetää se toinen. Tai viimeinen pinki jostain. Täällähän se on. Oh, ei juma. Tuukko se sieltä? Tule tyle. No voin mä sun luoksikin tulla. Sillä lailla lähti. Nui. Ja nyt? Mennään tämmönen. Mä tapetaan kaikki. Nukkumaan meno aika kuukaa. Tulee nyt. Jos mä niinku löydän joskus. Moi. Oots vielä hengissä? Oot. Et oo hyvä. Kato siinä. Ei, mä läätä. Juu, elikäs. Syö. Hornis. Sitten enempää enää. Sovitaanko näin? Joo, hyvä. Nyt me varmaan päästään tänne alas. Mun hittu kulaa tässä. Joo, sinnehän päästiin. Napataan tätä kaikki paukut ja tommos nopeavia. Okei. Uhittu kun latailee. Nyki. Ahaa! Tänne jääti cheataa. Mä ensin kyllä hirveesti pystynyt cheataa, mutta ihan miten vaan. It is the mighty Titan fell, and dread engulfed the armies of doom. Priests of the Blood Temples laid a trap to capture the scourge of hell, insatiable even by the vanquishing of the Great One. The Hellwalker sought prey in the tombs of the Blood Keep, and blinded by his fervor, the lure drew him in. The priests brought down the temple upon the Doomslayer, and in his defeat, entombed him in the cursed sarcophagus. The mark of the Doomslayer was burned upon his crypt, a warning to all of hell that the terror within must never be freed. There he lies still and evermore in silent suffering. Ihana tarina. Mennään tänne. Noni! Oh my god! Get wrecked! Sinne meni rektiin. Ihan saatanasti. 3-1.
Tuommoista se on kaikki. Aika nätin näköistä. En mä tonne lampu. Ei, mikä se oli? Ahaa! My friend! Älähän ammu kuule. Napataas tosta tonne muistitikku. Kiva. Sitten voitais nappu kun toinen pyssy. Tää on tommolle ragedlänsä. Okei. Okay. Checkpoint. Nice. Checkaa tää pointti. Ai vitsi, tää on tämmönen robo. Okei. Okay. Mitäs me käytetään paljon? Eikö mulla on noin kaikki? Tota mulla jo. Okei, okay, joo, toi spinna. Stunbommi. Nää. Precision bolt. High damage. Oh shit. Otetaan se. Eiku, otetaan se. Miksi sitä pitää lyö? Oh wow. Kunnon zoomi. Päästä mä tonne, ei. Aha. Okei. Okay. Sit saatiin paukkuun. Wow. Älä kuule nyt yhtään uhittele siellä. Siinä ei päästä tässä. Mario, oh fuck, mikä helvetti toi on? What the fuck is that? Miks oot tonne ihan tapparit sen keskenään? Eis mua haittaa. Niissä oli tommonen vaan takalle. Jos mä teen näin. Vähän kutittelen tän perseeseen. Paskas. Näillä on tämmönen sisällissota. Kuka voittaa? Oh shit. Nice! Ehkä mä en tee ihan käytä tommosia. Mä voin käyttää tämmöstä. Tapas nyt tälleen. Aika siellä on vielä joku. Yritti lähti karkuun. No tuta tuta! Tuta tutitu! Mitä on helvettiä nyt? Sinne lähti, mäkin lähden. Moi! Miks sä et kuollut? Teki hämmä. Eikö mitä helvettiä nyt kuollut? Nähä. Heistä. Nyt mä voin heistä. Mihin mä heistä? Tänne alas vaan. Lui. Täällä on paukku nyt. Niinku hela. Mä sain helat täytyy josta. Eiku saaks noista power-upeista helat täytyy. Wow. Kuoliks? Taas kuolla. Katso toinkin kuoli. Ai sulla on tuo tommonen kaveri. Nyt. Anna mun hela. Juu, ihan jees. Wow, shit! Ehkä mä otan tää, ei en otakaan. Joku RS mä olisin pannut. Se vaihtaa se, nyt menet tänne ylös. Ei menty, hämmös. Sä menet sinne. Mä menen tänne. Help me! Voihan voihan voi. Ups, mistä mä aloitin? Hetkinen. Ah, mä oon täällä. Pitäis mä ottaa tää uusiksi? Ei, hyvä. Hyvä juttu. Nää muotta. Jos nää vaan tappelee tää kesken, mä menen pois. Mä tutkin täällä mestat kuulla sillä aikaa, kun te riehutte. Juu, tämä sopii mulle. Ton voi ottaa. Hei, tämähän on aika hyvä tämmönen järjestely. Erittäin hyvä. Pitäis olla hitsipilli. Miten mä tonne pääsen? Alright, oh baby. Moi.
Okei, elikäs kuulkaa nyt tämmönen juttu, tapetaan noitosta. Ui! Ne taas kuoli. Onko se yksi vielä siellä? Ai vitsi, mä olin taas lataamassa tänne kotiin. Hei, älä tuu! Mitä hitto? Nui! Nää on mulla näin. Sitten mulla on se yksi tykki. Mikä mua hakkaa? Yksi BFK:n paukku. Okei, se on hyvä. Oh baby. Koski mua vielä kerrankin. Eiku, mitä helvettiä? Kuoli nyt tiipa. Juu, elikäs nyt lähetä menee. Jees. Ai niitä tulee vielä lisää, hyvä. Mennään tuonne ylös. Täällä oli kaveri. Mihin mä jäin jumi? Voi pylly. Kuoli, nice. Helaa kiiva. Vielä yksi. Pappana toi! Käyttää! Okei, käytti kaikki. Sniper. Mitä se repii irti? Jalkojen välissä niinku tommosen niinku makkara. Tai minkä helvetin vetäskään. Mä en halua tietää. Kyllä tuot se vaan helaa. Joo, kyllä sit saa vissiin helat täyteen tollaset. Power-upista. Tämä on erittäin mukavaa tietä. Ai helvetti. Okei, millä mä tavoitan? Joo, terve. Älä hei hakkaa nyt yhtään. Aha, sä kaveri sinne. Onks tää nyt reilu? Joo, hypi himas. Noni, kit. Tääkö? Hei, helvetti. Lisää vaan tulee. Mä en halua katsoa mun taakse, se on sale, kun saa sateenpää. Noniin. Nice. Huhu. Juu, sieltähän tullaan. Juu, terve. Die. Ehkä vähän kukkasit täällä näitä. Okei, näitä on aika paljon täällä. Nyt, mikäs se on semmonen kiva pyssy? Superhaulikko. Heippa, oli mulle nyt granaatteja. Mitä tapahtuu? Oot se hengissä? Oot se enää? Heippa. Ai saatana! Oh, motherfucker! Nyt äkkiä pois. Täällä heillä on kaikki mukavaa. Älä tuu yhtään nyt tänne. Nyt voit tulla. Tule ylös. Hyvä juttu. Huhhuh. En jaksa hakenut helaa. Miksi ne on ripustettu tänne? Hirvittävän näköistä. Aha, just. Seuraava. Otin sit kopin. Nehän tuli sieltä. Onneksi on imuri. Joo. Nyt tulee taas kyllä joku ihan hullu tommonen taistelu. Holy fucking ass! Mä en mene helvetin ötökkäilyks saatana. Low ammo. Ei juma. Ei saatana. Ei perkele. Ota kiinni!
Okei, okay, spacei voida panea. Ai vitsi, tää on tämmönen. No hyvä, et kuoltiin. Tuo on vissiin tämmönen viimeinen taistelu. Onko tää tullut takaisin aika kiuttanut? Helahtaa ainakin tullut takaisin. Käydään hakemaan ne. Noin. Gauss, rifle. Hitto, kos yksi panos BFG. Mutta joo. Ja ne meni molemmat sinne edessä. Nice! Onko mun muuten moottori saa paukkoja? Yksi saadaan tapettu vissiin täällä. Voitais tappaa se kaikista ison mörkön. Ei riitä noin, hyvä. Hei, miksi se yksi ei tullu? No ei se mua haittaa kyllä tässä vaiheessa hirveesti. Miten toi taempi kuoli tuolta? Kun mä muuttu tätä edempää. Sinne tippu! Sieltä se tuli. Spede. Sinne lähti. Se meni just niin kuin mä suunnittelen. Jaa. Mikähän voisi tulla? Jonkinnäköinen taistelu. Okei, yksi BFG-paukku. Mitä hito matoita? Armorit täyteen. No ei kyllä ihan täyte, mutta melkein. Juu. Ah, hetkinen. Okei, tossa vaan niinku vetää tolleen jo oikein. Alright. Onko tää vaikea? Käyn kattoo. Map updated. Oh fuck. Oliko se niinku toi kartta tossa? Ja sit tuo niinku nyt semmonen loppupääki. Oho! Oh no! Checkpoint! Okei, okay, mikä siinä on? Meni pilari. Okei. Siinä meni tämmönen mappamasu. Onks toi semmonen Guauld? Guauld. Onks tämmönen? Okei. Kuis tän kanssa sitten diilata? We need deal with it. Okei, mä muin perseestä. Se otti vähän damakea. Joo, kiva. Kiva, kun tuli kikkailen tänne viekkuun. Ja tohon armoria vissiin, tai tohon juttu ei kannata ampua. No, ammuin kumminkin. Mä piti testaa. Okei, aina kun se ampuu, niin sit lähtee toi juttu. Tai siis hyökkää. Low ammu. Se ei haittaa. Hei, hitto, nyt! Älä niin tolle. Mitä sä teet? Ahaa! Tää on ihan selkeä juttu. Mä saan jostain paukku ihan saatavasti, se ei haittaa mua. Mut jommonen kiva, niin nykäsy tuli taas. Tähän kuvattu sanoa Diablo 3 pelas, siinä on semmonen hieno taiste. Taiste, mut siinä ei kuoltu tälle. Okei. Kokeillaan vielä kerran sit jos ei nyt mene läpi, niin jätetään tähän ja seuraavaksi jakso vedetään läpi. Mä en kyllä pitkään tuota BFG-paukkuu vielä tuohon noin. Harjoitella vähän aikaa, katsotaan. Holy bowli!
Ei tässä vaan pitää pyörit tälleen. No ei. Tota pitää varmaan väistää, juu. Pyöritään välillä toisen suuntaan, niin tuut silleen niinku... No mä ennään takaisin tänne päin. Tuut. No jees. Ah, se heti mulle paukkuit. Oli se kiva. Mitä sä huutat? Ai Jeesus! En nyt auttanut Jeesus tästä tilanteesta. Oh my god! Onks tää mun paukku? Jotain paukkua jo. Tota varmaan kannattaa väistää. Joo. Jätetään tätä tähän näin. Jatkaan ensi kerran lisää, ettei tää mene ihan hirveen pitkäksi. Vedetään toivottavasti ensi jakso läpi ja katsotaan mitä siitä tapahtuu. Onks tää joku semmonen loppu? Loppu tuli ja kaikkea tällainen. Mut ei mitään, nähdään next time ja näin. Moro.